No niin, se olisi tämä video aiheella. Kurkata tuommoisen laatikkoon, missä lukee päällä, että Stihl MS 170 kautta 180. Eli se laatikko pitää sisällään Stihlin 170 moottorisahaa. Sehän on tämmönen niin sanottu alkainmalli, eli taitaa olla Stihlin valmistamista sahoista halvin mitä löytyy ja semmonen budjettimalli. Jossakin oli mainoslauseena, että Suomen suosituin mökkisaha ja samalla myydyin malli. En tiedä pitäänikö paikkansa. Se on kauppiaan puhetta, mutta kyllä siinä kuitenkin, jos vertaa näihin tämmöisiin puuilo yms myymiin pikkusahoihin, niin tässä kuitenkin ketjunopeus on ihan kohtalaisen yli 20 metriä sekunnissa. Taitaa olla tarkka jotakin 24, jotakin metriä sekunnissa ja siinä on vähän reilu kilowattitehoa, eli 1,2 kilowattia. Kovin paksuja puita sillä ei pysty järkevästi sahailemaan, mutta tuommoiseen rankamehtä karsintaan ja satunnaiseen käyttöön, niin varmaankin ihan oiva peli. Eli se on kohtalaisen kevyt, paino ilman laippaa 4,1 kiloa kuivana, eli ilman laippaa ja öljyä ja polttoaineita. Polttoainetankin tilavuus on muistaakseni 2,5 desiä ja 30,1 kuutiosenttimetrin moottorilla. Ja ei siinä mitään. Ruvetaanpa kahtelemaan mitä se tuo laatikko pitää sisällä. No niin, eli kurkataanpa mitä sinne laatikkoon on kätketty. Ja tässähän on ensimmäisenä kyllä näkyy Stihlin yleisavain. Tässä on näkyy tulppa-avain ja sitten on kopaa saapi tuon purukopan saapi auki. Sitten on ketjusuoja, teräketju, näyttää olevan 3,8 jaolla, 1,1 milliä vetolenkin paksuus, 44 lenkkiä, 12 tuuman laippa. Siellä on semmonen. Sitten on käyttöohjekirja muutamalla eri kielellä. Sitten on itse kone. Eli tässä on tämä yksi vipukäyttö. Kaikki tapahtuu yhdellä kädellä. Siinä on stoppi, käynnistys. Sitten on nuo imut ja muut systeemit tuolla. Sitten on öljytankki. Tämä ei ole pikalukolla, tämä näkyy tällä ruuattavalla korkilla. Ja sitten on bensatankki samalla lailla ruuattavalla korkilla. Tuossa näkyy olevan sitten tämä tankkikin, niin semmonen vähän läpinäkyvä, eli tuolta näkee tankin taso. Ei tarvitse korkkia alkaa aukomaan. Ja siinä on sitten takapotku, suoja. Purukotelo on 2 ruuilla, näkyy laitettu. Ei ole pikalukolla tämäkään, eli tää on mahdollista saada se pikaketjukiristys, mutta tämmönen on tämä. Nämähän ne hukkuu hankeen jossain vaiheessa, mutta niitä sitten pitää sieltä kissojen ja koirien kanssa metästää. Saapinen edisty. Elikkä tämmönen kaiken kaikkiaan aika kompakti vekoti. Sitten on vielä laippa. Siinä on tämä Stihlin E-Matic System. Tuo
öljynjako. Niin siinäpä se olisi laatikko tyhjenne, niin ruvetaanpa sitten laittelemaan sitä käyttökuntoa. No niin, eipä tässä varmaan muuta ole kuin laittaa tuo laippa ja ketju paikalle ja sitten tutustua käyttöohjeeseen, niin saapi alkaa sahailemaan. Eli sitähän pitäisi, muistelisin, että ensimmäinen 3 tankkia pitäisi olla silleen, että ei ensimmäisenä ryntää mihinkään hirvenveistoon, vaan käyttelee silleen nätisti ensimmäisen 3 tankkia ja sitten saapi vasta alkaa niinku kunnolla töihin tuo vehkeen kanssa. Elikkä laippa sieltä laatikosta. Semmonen. Siinä on stanssattuna laipan kylkeen sitten ketjun speksit, millä se pitää olla tuo ketju sitten. Mutta kokeillaanpa laittaa siihen laippa paikalleen. Vähän noin. Katsotaan osaanko mä tätä laittaa. Jospa se siihen menisi. Noin. Mutterit paikalleen. Tässä näkyy tuo teräänkiristysruuvi täällä etupuolella. Tuossa mulla aikaisemmissa sahoissa se oli on ollut tuossa sivussa. Se on tässä, näkyy täällä. Niin sitten arvota, että vetäänkö me oikeaan suuntaan. Taitaa nyt nyt se kiristyy, eli normaalisti myötäpäivän sitten kiristyy. Meni liian kireälle. Vähän taakse. Noin. Sitten hoppa kunnolla kiinni. Noin. Mikä sehän tuo uusi ketju saattaa alussa vähän venyä, niin se saattaa löystyä nopeampaa, niin sitä kannattaa tarkkailla, että se pomppaa sitten pois paikalta. Mutta siinäpä se olisi nyt tilhi bensoja ja öljyjä vaille. Ei muuta kuin kova ajo ja huoleton pito. Ja pitää tässä talven mittaan niin kertoa kokemuksia, että miten tämän kanssa on käynyt. Tai muuta kuin teräsuoja paikalleen ja kamppet, kanto ja mehtä. Tällä kertaa tämmönen. Se on moro.